auto muuta kuin heittää yksi drone sisään ja katsella vaan. Drone spinning up. Näyttäisi olevan tää kerros tyhjä, kolmonen. Ainakin se huone on se etähuone, voi laittaa siitä mennä sisään. Special charge. Stay clear. On toinen. Yläkerta on tyhjä. Mitä se käyttäisi termiitillä? Cluster charge activated. Tän takia mä en anna niille sitä termiittiä yleensä. Watch for the blast. Tulla riitsi tänne. Yksi. Tänne toiseen huoneeseen. Drone's ready. Tänne vielä tuo dronella. Putting shots in hot. Siinä on siinä nurkassa tossa kohtaa. Drone is ready to go. Oi, no. Ai! Yläkertaa tuli saat. Eeva. Tuli kuvakulma seurasi mua koko ajan. Deploying drone. You located a bomb. Onks mun drone Enemy vielä niin? located. Second floor. Drone's active. Mä vedän tästä ohi. Ruukki kattelee tuossa oviaukossa, muita täällä ei oo tässä T-pommilla. I found one. Map room. Yrittää ampua mua, niin kuulittiin se. Sitten kattoo siihen aukon kohdalle siitä oviaukosta. En mä oo Tango katsonut. located. Map room. Nyt ei oo tässä katsomassa. Hyppää alas, hyppää alas. Ne on nyt toisessa huoneessa kaikki. Toinen tulee. Ammu sit se, eikö nyt pysty. Siinä on kaksi siinä nurkan takana. Drone up. Kun ei tullut mitään, niin mä sitten menin. Op 4 neutralized.